Nyt me katsotaan, että kuinka tämmöinen Atoman lisäpinta, lisälevy kiinnitään tällaisen alumiinipalan pintaan kiinni. Eli nämä tulee nämä lisälevyt kaksipuoleisella teipillä varustettuna. Ja tämä on kuulemma aika tarttuvaa tavaraa, eli kiinnittäminen pitää onnistua tasan ensimmäisellä yrittämällä. Eli mä oon puhdistanut tämän alumiinipalan. Eli mullahan on täällä alumiinipalan toisella puolella 140 kritin timantti. Ja tämä levyhän oli 400 kritin levy. Ja nyt mä otan pois tämän tarran suojapaperin. Ja paras ote varmaan on koodistaa se täältä kärjestä koodalle ja sitten vaan tasaisesti laskea alas. Noin. Nyt istuu kyllä tosi hyvin. Eli nyt mulla on kaksipuoleinen kivi. Toisella puolella se 140, toisella 400. Ja näissä alumiinipaloissahan on numeroitu, leimattu tänne 140, mutta se nyt varmasti kuluu tuosta jostain vaiheessa pois. Eli nyt kannattaa ehdottomasti merkata kynällä, että kumpaan suuntaan on mikäkin. Näistä nyt sen tuntee kyllä ihan käsituntumalla, että kumpi on se karkeampi puoli. Mutta joka tapauksessa kannattaa se merkata. Pois ottaminen on sitten ihan oma operaatio, siitä löytyy kyllä YouTubesta video, ei nimittäin lähde ihan helposti irti, eli että kannattaa huomioida tämä tuossa kiinnitysvaiheessa.